Tää tässä on Viitasaaren lukio. Tervetuloa Peremälle. Moi, tervetuloa. Meillä on täällä viihtyiset tilat. Tuossa on bunkkeri. Täällä pitäisi olla opiskelijakunnan hallituksen kokous. Mennään kattoo. Meidän lukiossa on hyvä meno. Meillä on hyvä porukka. Ja nuo meidän opettajatkaan ei ole yhtään hassumpia. Tekin olette ihan symppiksi. Miksi sä et ole tunnilla? Katon autoa, kun koulu tarjoaa mulle ilmaisen ajokortin. Okei. Ja tääkin kuuluu pakettiin. Ja niin muuten tääkin. Ja meillä on täällä kaikkia huikeita teemapäiviä ja tapahtumia. Ja tää kaikki on tässä ihan lähellä. Mennään hetkeksi katselemaan tonne yläilmoihin.